Ei ole paitsio ja Lorenzilta loisto passi sinne ja siellä on! Mylläkä jatkuu ja Melikas menee kuin menee Erikssonilla Joukolas Brygman, jota tuossa juuri vähän tuulettelin nimenomaan kielteisessä mielessä, niin paukkaa kauden maalin numero 23. Erittäin nopea väkevä vastahyökkäys. Ja katsotaan sitten Lindblom pikkuisen liian aikaisin polvillaan siellä, vajaa minuutti vielä jäljellä. Järvinen ja hyvä loistava passi ja siellä on Ässiltä hieno ylivoimamaali, todella komea, kertakaikkisen komea Järvisen passi. 45. syöttöpinne ja Lenni Hämeenaho iskee kauden 19 maalinsa ja kauden 7. ylivoimamaalinsa. Se oli hieno maali, kyllä Järvinen on maestro. Hän on siis 49, joten hän on ollut ihan kivenkova vahvistus joka kerta, kun hän on SM-liigassa pelannut, ja sama koskee tietysti Ruotsia ja myöskin Sveitsin liigaa. Sen sijaan nyt katsotaan mikä on tilanne, ja nyt sitten katsotaan mikä tilanne on, kun tuolla ajetaan rajusti tuonne maalille ja mennään todennäköisesti puhelimeen. Se on sen verran kova tilanne, ja vai katsotaan nyt sitten mikä ratkaisu siitä tulee. Siellä on S-pelaajisto kaikki tuolla valmiina. Kyllä siellä rajusti ajetaan tuonne maalin edustalle, niin kuin tietysti hyökkäjän pitää tehdäkin. On Lenni Hämeenaho, joka piiskaa kiekon. Siinä tulee myöhästynyt taklaus Erholtsilta, tulee kyllä loistopassi ja sitten ollaan maalivahdin alueella ja Lenni Hämeenaho sinne ensimmäisenä rientää ja ei siinä maalivahdin häirintää kyllä ollut, joten eiköhän tuossa keskelle näytetä. Kyllä, näin se on. Lenni Hämeenaho toinen maali tässä ottelussa ja Lässiltä upea pelaaminen tuolla. Sekunnit kuluvat ja vielä saadaan kyllä mieletön loppu tähän. Ja sitten tulee rännin kautta ulos 10 sekuntia ja Pelikas tulee häviämään tämän S-työ tyhjään pömpeliin noin 3 minuuttiin, kun 7 sekuntia ottelun kolmatta erää on jäljellä.